Hyvää huomenta tämmöisestä väliaikaistalosta. Olemme ollut muuttotouhuissa ja ollaan väliaikaisesti vuokralla täällä Toholammilla ja tuossa muutaman viikon päästään muuttamaan niin sitten omaan kotiin. Mutta tämä kilinä johtuu siitä, että mä juon tätä hyvää kahvia, en mainosta taas, että lähtee moottorikäynti. Mutta minä olen sen semmoisen uninäkyyni kertonut yhden videon lopussa ja semmoinen kokemus on ollut jo useamman viikon ajan, että mun pitäisi kertoa se niin kuin, ihan erillisenä asiana, että mahdollisimman usia sen näkisi ja toivoisin, että sitä jaettaisiin myös mahdollisimman paljon eteenpäin, että se voi olla tällä hetkellä semmoinen asia, että meidän todella täytyy niin kuin vaipua parannukseen koko kansana. Että niin, se näkyy silloin 98 vuonna. Mä oon sen kertonut yhden videon lopulla, mutta minä kerron sen nyt erillisenä kokonaan tähän. Eli minä olin nähnyt sen yhden uninäön silloin sitä aikaisemmin, mutta sen toisen näin sitten heti viikko kaksi sen jälkeen. Eli sillä ensimmäisellä unella opetettiin minut ymmärtämään ja luottamaan siihen, kun Jumala puhuu unessa. Niin näin semmoisen merkillisen uninäyn silloin vuonna 1998, että minä niin kuin olin tuolla ilmatilassa tuolla noin olisi ollut noin Kiirunan kohdalla tuolla Ruotsin puolella, ja minä näin koko niin kuin Suomen kartan sieltä pohjoisen puolin päästä näin tällä tavalla osaan Ruotsia, osaan Venäjää ja osaan niin kuin Viroa. Ja siellä Tallinnan päällä seisoi semmoinen varmasti kilometrin korkuinen mies, niin kuin sotilas, niin ikään kuin roomalaisessa sota-asussa oleva, että sillä oli kaikki panssarit päällä ja miekka vyöllä ja se seisoi siinä Tallinnan päällä. Ja toinen samanlainen sotilas seisoo tuossa noin Kostamuksen korkeudella Venäjän puolella. Ja siinä unessa Jumala nimesi ne kaksi, minä ymmärsin, että ne on enkeleitä. Niin Jumala nimesi ne niin kuin sen Tallinnan puolella olevan enkelisotilaan niin merenvartijaksi. Ja sitten se siellä Venäjän puolella oleva nimettiin maanvartijaksi. Ja mulle kerrottiin, että se merenvartija siellä Tallinnan päällä suojelee Suomea niin kuin hengelliseltä ja synnilliseltä saastutukselta. Ja taas siellä Venäjän puolella se enkelisotilas suojelee Suomea niin kuin sotilaalliselta niin kuin hyökkäykseltä. Ja sitten Jumala puhuu, että minä otan pois meren vartijan ja maan vartijan. Ja minä annan tulla Suomen päälle saastan niin kuin tulvaveden. Ja minä annan sataa Suomen päälle tulta ja tulikiveä, koska he eivät ole tehneet parannusta synneistänsä. Ja tässä järjestyksessä nimenomaan Jumala puhuu minulle, että hän ottaa ensin pois sen meren vartijan. Ja tästä on nyt se noin 22 vuotta aikaa. Ja jos ajatellaan 22 vuotta sitten takaperin, niin ei olisi voinut kuvitellakaan, minkälaiset synnit tähän maahan on tullut 22 vuoden aikana. Ei kukaan olisi niin kuin pahimmissa unelmissakaan voinut uskoa, että tämmöinen saastutus, mitä tänä päivänä Suomessa on, että millään ei ole mitään väliä. Me eletään aikaa, josta Jeesus sanoo, että ennen hänen tulemustaan niin tulee ensin ne ruttotaudit ja ynnä muu tämmöinen. Mutta sitten Jeesus puhuu niin paljon siitä, että ennen hänen tulemustaan ihmiset ainoastaan syö, juo ja nai ja naittaa. Eli se naiminen eri olomuodoissa on se tärkein asia. Ja Jeesus sanoo, että ennen hänen tulemustaan se on kuin Sodomassa ja Gomorrassa. Ja mitä Sodomassa ja Gomorrassa sitten tapahtui, niin siellä oli homoseksuaalismi, oli niin kuin se pääasiallinen seksuaalisuuden toteuttamistapa.
Ja Jeesus sanoi, että semmoinen aika on oleva niin kuin ennen hänen takaisin paluutaan. Ja silloin 98 vuonna Jumala sanoi, että minä otan pois sen merenvartijan ja minä annan tulla Suomen päälle saastan niin kuin tulvaveden. Ja se on tullut 22 vuoden aikana. Se voi jää hyvin nähdä, jos verrataan aikaa silloin 92 vuonna, niin jopa niin sanotut jumalattomat, uskosta osattomat, kunnioitti uskovaisia. Ja jos ne kirosi, niin ne sanoi, että anteeksi, sähän oletkin uskovainen. Niin minä aina sanon, että ei se tullut kuin sinun suusta, että ei se mun suusta tullut. Mutta niin ne kunnioitti niin kuin uskovaisia, jopa jumalattomat ihmiset, uskosta osattomat. Ja sitten ne aina sanoi, että kyllä minä tykkään niin paljon niistä helluntalaisten lauluista. Ja tämmöistä se jonkunasteinen Jumalan kunnioitus oli kuitenkin niin kuin jopa uskosta osattomilla. Mutta mitä on tapahtunut 20 vuodessa? Päivi Räsänen joutuu tällä hetkellä puolustamaan niin kuin sitä, että saako Raamattua puhua semmoisena, niin kuin Raamatussa sanotaan. Voiko kertoa niin kuin siitä, mitä Raamattu sanoo lopuajasta, mitä se sanoo synnistä? Uskomattomia asioita. Mutta Jeesus sanoi senkin, että kun he vetävät teitä tuomioistuimien eteen, niin älkää peljätkö sinä päivänä, mitä sanotte, mitä puhutte, sillä pyhä henki antaa teidän suuhunne, mitä teidän sanominen ja mitä puhuminen. Ja Jeesus nimenomaan sanoi, että tulee semmoinen aika, että uskovia vedetään tuomaria ja oikeuksien ja lakitupiin ynnä muuhun. Sitten tämä toinen, joka mua erityisesti nyt niin kuin puhutteluttaa, koska tämä toinen osa, ensimmäinen osa on toteutunut täysin. Nyt lehdet hehkuttaa koko ajan sitä, että Putin teki sitä ja Putin teki tätä ja Putin kokoaa sotajoukkoja ja NATO ei kokoa mitään ja NATO ei tee mitään huonoa, vain Putin tekee huonoa ja Putin hyökkää, aikoo hyökätä ja NATO ei aio hyökätä, mutta kumpikin niin kuin on vastakkain siellä ja Jeesus sanoi, että kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Valtakuntahan tarkoittaa niin kuin semmoisia isompia kansakuntia, joissa on monia eri kansallisuuksia ja näin. Ja tämä Venäjä ja Amerikka on ne niin kuin kansat. Valtakunnat, jotka nousee tällä hetkellä toisiaan vastaan. Te saatte kuulla sanomia sodista ja sotien melskettä, kapinoita, mellakoita ynnä muuta. Niin Jeesus sanoi, että älkää peljästykö sinä päivänä, sillä teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Nostakaa päänne, kohottakaa katseenne, sillä teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Jeesus sanoi, että semmoisen ajan keskellä yhtäkkiä toinen korjataan talteen, toinen jätetään. Mutta se mikä mua tässä nyt on se, koko tämän minun videon idea on se, että koska se ensimmäinen osa siitä minun uninäystä on toteutunut, niin se toteutuu se toinenkin. Ja miten Jumala sanoo, että hän ottaa pois sen maanvartijan ja minä annan sataa Suomen päälle tulta ja tulikiveä, koska he eivät ole tehneet parannusta synneistänsä. Niin nyt niin kuin se mikä minulla on, niin aikanaan siellä Niinivessä Joona lähetettiin saarnaamaan, että vielä 40 päivää niin Niinive hävitetään. Vielä 39 päivää niin Niinive hävitetään. Vielä 38 päivää niin Niinive hävitetään. Ja Jumala oli aikonut hävittää sen Niiniven sen syntien vuoksi. Mutta kun ne kuuli sen Joonan parannussaarnan, niin ne meni itseensä ja alkoivat paastoamaan ja rukoilemaan, tekivät todellista parannusta sydämestään, tunnustivat syntinsä Jumalalle ja niin Jumala vetäytyi pois siitä Niiniven tuhoamisesta. Niin jos Suomeen vaikkapa Venäjä hyökkää ja tänne todella sataa sitä tulta ja tulikiveä, niin se mikä on syy, se ei ole Putin se syy, ei se ole. Se ei ole Amerikka se syy, se tai tämä. Se on meidän syntimme se syyllinen. Jumala määrää ajat ja asumisen rajat ja Jumala
Jumala lähettää hävittäjän ja tuomion syntisen kansakunnan päälle. Ja se synti on syyllinen, jos Suomen päälle hyökätään. Se ei ole Putin, vaan se syyllinen on täällä meidän sydämessä, meidän syntimme, meidän moraalittomuutemme, meidän jumalattomuutemme, meidän Jumalan pilkkamme, haureutemme, juoppoutemme, aviorikoksemme ynnä muut, varastaminen, valehteleminen, tappaminen, tuhoaminen, petos, kavallus, väärennys, viekkaus, kaikki petollisuus. Se on täällä se syyllinen, se ei ole jossakin kaukana Putin, se on meidän sydämessä se syyllinen. Niin Suomen kansa, meidän täytyisi nöyrtyä parannukseen, niin kuin ennen maailmansotaa ja talvisotaa, niin mitä Kyösti Kallio teki? Kehotti koko kansaa rukoilemaan ja rukoili julkisesti Suomen puolesta, että Jumala armahtaisi Suomen kansaa. Ja mitä Jumala teki? Jumala teki niin suuren ihme, että sitä on verrattu siihen Raamatun Daavidin ja Koljatin taisteluun, että Suomella ei olisi ollut mitään mahdollisuutta selvitä siitä sodasta ilman yliluonnollista Jumalan ilmestymistä. Ja niin kuin monet sotasankarit, nämä rintamalla olleet veteraanit on sanonut, että enkeli näkyi ja näkivät siellä, enkelit ilmesty taistelemaan Suomen puolesta. Tätä me tarvitaan tänäkin päivänä, parannuksen tekoa koko kansakuntana, ja me tarvitaan todella nöyrtymistä Jumalan edessä, että se kauhistus ei kohtaa meitä, vaan että Jumala vielä armahtaisi tätä Suomen kansaa. Ja minä toivon, että tämä Suomen kansa olisi se kansa, josta Raamattu sanoo, että Sakarian kirjassa, että viimeisenä aikana Jumala saattaa hänen henkensä lepäämään pohjoisessa maassa. Toivottavasti se olemme me, että me tuhoudu, vaan että me oikeasti Suomen kansana tehtäisiin parannusta synneistämme. Jumalan siunausta sinulle. Aamen.